Nyt reagoidaan. Niko ja Santtu vastaa Roni Back YouTube All-Stars-matsiin. Täällä kommentaattoreina tänään totta kai meikäläinen Ara ja kuka siinä? Viitala. Äijä ei ollut paikan päällä eikä nähnyt oikeastaan mitään tästä matsista, niin mitkä odotukset? Huikeat odotukset. Ainakin viime tapahtuma, minkä olin paikan päällä kattoon, niin oli huikea tapahtuma ja hyvä peli, mutta tällä kertaa olin ulkomailla, en ole nähnyt siis mitään, enkä edes tiedä itse asiassa tulosta, paljon tämä on päättynyt, niin tämä on ihan hauska lähteä tästä katsomaan. Just nää, äijä on käynyt meidän treeneissä kuitenkin mukana, niin miltä se on näyttänyt? No hyvältä se on näyttänyt, että meikä on siellä pärjännyt ihan hyvin, toivottavasti pääsin ehkä ensi kaudella jopa ehkä joukkueeseen. Se voi olla, se voi olla. Jos te haluatte nähdä Viitala ensi vuonna joukkueessa, niin pistäkää kommentteja, että Viitala kidiks mihin ensi vuonna, niin voi olla, että alkaa tapahtua, mutta no niin, ei muuta kuin paina tykkäystä ja tilattaa kanava ja sit laitetaan leffa käyntiin. Ai niin, kannattaa muuten katsoa tää video loppuun asti. Mikäs toi on? Selviä myöhemmin, mutta nyt laitetaan leffa pyörimään. Kerros niin vähän mikä toi on. Sieltä Kidiks Me sisään tuloa käynti. Aika hyvällä biisillä tuu tää missä. Niin on. Tuo on aika helmi fiilis, kun noi pyrät on tossa noin ja ihan täys mökki ja sit tulee sieltä jäälle. Siinä on vaan vähän semmonen, että nyt pitää pysyä pystyssä, että ei oo tuppeja tai mitään jalossa. Yllätys pelaaja Kidiks Millä, kun itse kärjää. Joo, tää yleisö sekos tässä kohtaa, kun chatsatsaa lähtee soimaan. Sellainen hauska fakta, että tällä sohvalla, missä nyt istutaan, on istunut samaan aikaan itse Roni Back ja Viitala. Uskon jotain jälkeä. Kuva siitä. Hallitseva mestari. Paljon nää otteluvuotot on? 2-1. Sano heti, että Kidiks Me voitti kyllä tän sisääntulon. Siellä oltiin viime vuonna aitiossa kattomaan. Ja ensi vuonna kentällä. Toivotaan. Joo. Hiljaa ja seksmeiniä. Kova nippu on kyllä kaverin jengillä, pakko sanoa, että siellä ei ole kyllä säästetty silleen pelaajamarkkinoilla. Et varmaan oli ihan pelaajan budjetti ihan kohillaan tänä vuonna kyllä Ronin jengillä. Et siinä paha, missä mainitaan. Siinä on Niko, on reenattu. Netta on kyllä hyvä. Netta on kova. Chimbu. Tää on mielenkiintoinen. Mites tää jätkä? Ninkeli. Joukkueen kokeneen ja isoin karisma. Ei voi muut sanoa. Joukkueen kapteeni. Ei esittelyä kaipaa, Santtu. Siinä on itse kuningas. Niin on. Mitäs tää jätkä? No siinä on toinen. Siinä on toinen. Itse asiassa oli A-rinnassa, ei niinku fyysisesti, mutta vähän annettiin semmoista varakapteenin paikkaa meikäläiselle tänä vuonna. Viivi, tää oli kans uusi pelaaja, ei ollut mitään tietoa. Siinä on mun lemppari UFO-tutkija. Käy kattoo Helmin muuten uusi YouTube-video, on sairas. Ja seuraava video Helmiltä samaan aiheeseen liittyen, niin ehkä me kaksi ollaan mukana. Helmi on ihan pyytänytkin ihan niin uskovalta älkää, niin toivottavasti päästään paikalle. Tää on sinne Norjaan. Niin. Tää ei oo mieltä tälle ennakkoa, että jengeistä. En mä tiedä, kyllä on ehkä pikku etulyöntiasema, ehkä Ronin joukkue. Kyllä siellä enemmän kokemusta on niin kuin, se on ihan fakta, että siellä on useampi jätkä pelannut. Mutta on meilläkin. Ja me ollaan reenattu ennen kaikkea. Tää on kova. Savu Koivu tiputtaa aloituskiekon. Siinä on suomalainen legenda. Nimenomaan ennen kaikkea turkulainen legenda. Jaha, onkohan Kääriällä ollut ennen luistimeen? Sieltä lähtee muuten ottelu käyntiin ja kato meikäläinen heti kiekossa. Aika hyvillä käsillä. Parikka oli hakkas heti käsillä, mutta ei saanut kiekko. Joo, Santtu lähti. Meillä on Santun kanssa pakki pareina ja heti lyötiin päälle aika lujaa, että ne ei ollut varmaan valmiit tähän, että me tullaan oikeesti. Kääriähän tulee pelaa hyvin. Mulla on vähän tiedä, että kun en ole pakkina pelannut, niin pitää vähän hakea sitä, mutta kyllä mä aika hyvin tulin tuolta heti. Kato, Helmikin, siis ihan hyvin siellä kato mennä. Oi, kuka siinä? Siellä tullaan, Niko sai heti torjunnan, Parkka oli taisi olla meikäläinen kiekossa. Eikö se ihan kovaa peliä? On ihan hyvä näköistä, ja Santtu tulee heti. Hirveellä nälällä. Mut salmelainen iskus, ihan hirveessä iskus. Tämähän näyttää ihan jääkiekolta. Leppilampi on kova. Kuka tää? Muuti. Kyllä näkee. Nyt on kyllä nopee. Kato, on kentän varmaan ihan nopeempi. Kato, läpi pääsee ei. Läpi kaikkea. Ihan hyvä veto, mut salmelainen. Ella heitti pikku tällaista hämyä. Tälleen alkuun ei olla mitenkään ihan niinku vastaan tulemassa. Et mä veikkaan, että kaveri vähän yllätti jopa, että kyllä täältä tullaan ihan kova. Muti heittää vielä rystylättyä, aika mehevä. Siellä Hurhur takin kääntäjä. Sanotaan näin, että Hurhur, sä voit ensi vuonnakin pelaa kyllä Ronin joukkueessa. Joo. Itsekin on toki takin kääntäjä, ettei tässä hirveästi varaa sanoa. Roope. Hyvällä pää pystyssä tulee. Joo, ihan, on Roope. Mun mielestä on pelannut tyyli jossain teipissä. Mä en ihan varma, mutta tolleen se pitääkin, kato. Jep. Sinisen ei punaisen jälkeen päätyä perään. Mutta aika tasasta peliä. Molemmilla on omat paikkansa. Joo, mielenkiinnolla odotetaan, tekeekö Ara tehopisteitä, koska Arahan on painanut avausmaalit ennen. Oliko tässä semmoista pientä painetta? Olihan sitä hirveä apina selässä heti ennen peliä, että niin, pakko se on taas avausmaalit tehdä. Mutta katsotaan, siellä meikäläinen on pakkina. Tullaanko? Ei tulla, kato meikäläinen kiekossa. Kato mikä spin, tollen puolikas hämy, spinaraudi. Sitten lähdetään, kato äijä tulee sieltä meikäläinen, kato painaa vaan välistä. Painaa vaan käsillä tullaan, ai vitsi. Siinä
Päästään paikoille. Roni otti kiekon loput. Pitkällä maalla Roni tökkäsi. Nyt on kiire sitten. Nyt on kiire sitten puolustaa, kun taas noustiin, mutta keritään. Ai, nyt pääsi Tolonen pahasti ja... Ai. Kuka teki ton maali? Ei tullut meikäläisen avausmaali, mutta Kaimalle tuli. Arttu Lindeman. Meikäläinen kerkesi just sopivasti vaihtoon tuossa vähäinen, niin ei tullut miinusta tilastoihin. Se on tärkeä pakille. Ei, sillä Ei ollut Nikon vika. Ei ollut Nikolla palaa tossa. Siinä kyllä pakkia vietiin oikeesti. Ei mitään, peli jatkuu ja sieltä tullaan kovaa heti. Siellä tullaan taas vauhdilla. Tullaan muuten vauhdilla. Annetaan vähän fyysistä jo. Ja nyt päästään taas meidän 2-0 vastaan ja... Ai. Se oli aika ilmanen Jaajolle. Parkka oli tarjoilla ja Jaajo pääsee pistää aika vapaasti. Paha alku. Ei mitään, 2-0 ja peli jatkuu ja sehän on Ninkeli kiekossa. Hirveellä koston himmalla tulee. Ninkelikin pakkina aika kova, rohkeasti nousee, mutta on hyvä jalka. Kato miten Nino painaa puolustaa. Se oli ihan selkeä. Kato, seks meni. Eikö se aika hyvä? Joo, ei päästänyt Nino tulee maalle. No niin, sitten meikäläinen kiekossa. Kato lähtee, käy lähtee haastaa. Vitsi kun pomppii ikävästi pomppii, mutta sitten mennään jotenkin toki puolustaa niin kuin pitääkin. Ja ollaan siellä alimpana miehenä, se on harvinaista, että meikäläinen on alimpana miehenä. Kato muuti, kato mikä, oliko rimo? Oliko tolppa? Taisi olla joku tolppa. Cheerleaderit löytyy, tärkeä. Hirveen älkeä ja lisää vetoja vaan, mutta Salmelainen on kyllä, on kova. Ja Saarinen meni aina heittää sinne maalille vähän tota pientä vierenmaalista, niin tosta mä tykkään. No niin, nyt ois. Ai, Nino pysäytettiin ja joutui ottaa. Tämä oli hyvä, Nino otti jää ja menee vaan penkille. Ei hän tiedäkö tajunnut mennä boksiin. Ihan hävillä. Kato, eka Linde pysäyttää sen, Nino laittaa pieni kosta siitä. Sille ei voi mitään. Ai, Ronin jengi YV:llä, tää oli paha. Siellä meikäläinen nyt puolustaa alivoimalla. Siinä on maksilla hakee hyvin, mä pientä tällaista vääntöä tässä. Mä keskityin liikaa. Keskityin vaan tuon seksmeiniin ja ihan nolla kulmasta pääsee Iljo. Ei ihan nolla kulma, mutta pienestä kulmasta laittaa. Joo, ei ollut tolppa. Annoin kyllä vähän tolle Maxille paikasta, mutta eikö maalilla nyt saa antaa vähän kaverille? Saa. 3-0 heti alkuun. Inhottava. Missä Sim Liivikki on? Se ei oikein näy. Ei ole ihan hirveästi näkynyt kyllä jatkaa. Onko se nyt siinä kiekossa? Oli muuten. Siimi, joo. No toi seksmeini ihan hyvä. Kato, on oikeesti hyvä. Se on kunnon härkä tuolla. Oh, kyllä se on varmaan uujilla käynyt aika paljon. Mä en tiedä, käykö se stadissa jossain noitten vuorolla. Nyt on muuten siirretty rangaistus meidän jengille YV tulossa, niin sehän kelpaa tälleen 3-0 tappioasemassa. Seksmeini otti jäähyn, joo. Joo, YV ja siellä on nyt meikäläinen oikeas laidas, eli hyökkääjänä. Muuten pelasin pakkina koko peli, mut YV:llä pääsi hyökkääjänä. Niin katsotaan, miten lähtee YV meille pyöri. Aloitus voitto heti Kärtsärille, syöttö pakille viivaan. Heti vetoon, meikäläinen yrittää riipaari, ei ihan tollanen rysty mee, mutta ihan hyvin lähti YV, kaverit nyt pääsi purkaan. Mutta meillä on nyt aika hyvä kentällinen, siellä on Muti, Saarista, Meikä, Kääriä, Santtu. Oho! Oho, siinä lähti. Leppilampi on kova, on kova. Santtu. Saa taisteltua kiekko. Vetoja vaan, tiiätsä. Ei se maali... Ei se mene muuten kuin vetoa vaan maalille ja siellä meikäläinen olisi tonteilla! Vitsi kun sai kaveri vähän mailaa väliin, pääsin vetämään siitä. Ja toi oli Ilarilta hyvä. Laitto maali, yritin ohjaa. Ei tullut siitä ylivoimasta vielä maalia, mutta hetkittäin oli ihan niinku jääkiekon näköistä meininkiä. Oi. Ja siellä... Ketäs, mitäs sieltä on? Kato, Netta ja Olli ottaa vielä. Ai että kun heitti hyvä. Siitä nyt on kuvio, ois ollut, mutta hei, aika törkeä heittää Litmanen siellä. Ei! Ei, miten ei tehnyt? Tyhjistä ei tehnyt. Miten ei voi? No, ei sitä aina ei osu. Tiedän ihan kokemuksenkin rinta-äänellä, mutta saadaan YV taas. Viimeksi oli ihan hyvä YV, niin ehkä nyt saadaan jo tulostakin. Ja aika hyvin pelataan tää siirretty rangaistus, päästään ihan niinku rauhassa hyökkäämään. Eli hallinta on siirtynyt vähän Kiddingsmeen. Joo, on. Saan vilkottelee yleisöä siellä rauhassa ja sitten lähdetään siirretty rangaistus. Hyvin tulee. Hakee tommoista kivaa pikku ghostia. Vaan hakeeko passia sieltä. Sitten mä heitin Roopelle poikkeri. Mä en tiedä miksi mä vaalin Roopelle. Ota siitä. Mä jotenkin tuolla, vaikka ollaan kaikki kavereita aika lailla ja silleen tunnetaan ja hyvää kyllä pataa, niin jotenkin tuolla on semmonen, niin kuin oli semmonen. Että näikö? Joo. Vetin kyllä aika törkeen toille. Ja hanskat lentää. Ja heti lähtee valotusvoitto, Santtu kiekkoon. YV pyörii. Siis tää YV jotenkin sytyttää. Onko Sari Aalto siellä alivoimalla? Näyttäisi oleva. Meikäläinen passaa Ilarille viivaa, Ilari laittaa takaisin ja takaisin Ilulle. On varmaa. Sieltä lähtee ihan kokeilemaan. Ihan hyvä Ilulta. Saadaan nyt pidettyä kiekkoa Ilulle kiekkoa sieltä taas meikäläiselle. Kato,
lähtee kokeilemaan ja riparei paikka on, mutta ei. Vielä on kiekos meikälle käy tunkeen sieltä. On kiekko muuten maalissa. On muuten maalissa. Tuo oli niin henkisesti tärkeä, mentaalisesti tärkeä, että se 3-1. Muuttuu pelin luonne ihan täysin. 3-0 tai 3-1, siinä on tosi iso ero. Syöttöpiste 0+1. Mitä meitsi veti? Aika hyvin ripareilla oli toi muti. Sitten meitsi käy tökkimässä sinne kääriälle. Ja taistelumaali tällainen, ei mikään kaunein maali, mutta muuttuu pelin luonne aika täysin. Mutta sit kaveri. Mitä? Saman tien kuitti tulee seuraavasta hyökkäyksestä. Joo, Parkkari tuli siellä. Mä sanoin, maalin jälkeinen vaihto. Ja sitten mennään taas siellä. Meikäinen viivassa hyvin pysäytin siinä Iljoon. Koitti lähteä heti hyökkäyksiin, niin ei muuten tulla meikäläisen ohi ihan tolleen noin vaan. Ja siellä ollaan taas puolustassa. Nella tuli vähän tuuraamaan, kun Viitalampas. On muuten paha paikka. On paha paikka. Kaverilla, mutta ei mennä märkäsiin. Koittaa jalkakynää ja kaikkea. Mutta alkoi hapottaa meinaa. Siellä oli. Ja taas on muuten seksmeini siellä maalilla. Vitsi, että jätkä oli kyllä. No niin, mikä paikka, mutta Salmelainen on aika iskussa. Peittää hyvin maalin. Äijähän entisenä maalivahtina tietää. Joo, siis meikä on 10 vuotta ollut myös maalivahti, mutta niin Salmelainen kato, on käynyt. Rapsu paljon. Koittaa tulla. Ei mihinkään. Meikäläinen pysäyttää jätkän ihan täysin. Hirveellä manialla. Eka äijä. Toka ei päästä ohi, mutta annetaan sitten vähän selkää. Kato, meikä oli maalin takana kiekon kanssa. Mulla on hirveä mania päällä tässä kohtaa. Nyt mä olin silleen, että nyt vaan niinku mennään. Kato, mennään vaan laidasta. Mennään vaan niinku, kato, jokaisen äijän ohitte. Ajetaan maalille! Hei, ja siitä vielä ripariin, mutta tää pidetään kiekko aika hyvin ja passataan. Toi oli aika hyvä. Mä kiitos sanoin, niin toi oli aika hyvä peli käynyt niin muuta. Eka pysäytettiin Rapsu ihan seinään. Ei päässyt mihinkään mua ohitteen. Ei paljon vedellä, mutta mitäs siellä kävi? Tuliko sieltä jäähy? Taistu. Tuli muuten joo. Parkkali boksi. Ja vielä minuutti erää jäljellä, YV pyörimään vielä. Siellä on meitsi taas nyt oikeassa laidassa. Tulisiko vielä kaverista Ilari aloituksessa? Kato, hyvin saa meikäläiselle kiekko. Kato, lähtee rystytakia, mutta mitä sitten tapahtuu? Kato mitä koittaa. Oli pakko koittaa. Ja sit siellä vähän turhaudutaan. Joo, vähän aletaan turhautua. Kun ei meillä mullakaan millään, meillä on tässä ollut useampi paikka mullakin. Parkkali kattoo, se näki, että mitä siellä haettiin. Siinä kato. Ei oikein. Ei ihan niinku pomppina sit kaadutaan, mut oli pakko koittaa siinä kun pääs maalin taakse kerrankin. No, meikäli hyvin siinä viivassa. Santu jättää, huomaa että ollaan pelattu yhdessä, laitetaan takas Santulle. Saako vielä Kidings Me puukoppi maalin tähän? Ois tärkeä. Hyvä paikka pelata. Saarinen. Ei. Muuti koittaa sieltä. Sieltä Mr. Zeus painaa. 3 sekuntia joo. Ennen, eli todella tärkeä maali tähän loppuun. Kyllä. 3 sekkaa. Kato, keritäänkö vielä? Ei keritä. Olisi ollut kova, kun olisi päässyt vielä kokeilemaan vetämään. Ensimmäisen erän jälkeen 4-2. 4-2 sekon erän jälkeen. Ei ole siinä muuta kuin toka erä käyntiin. Mitä Viitala on mieltä? Sieltä lähti kiekkotippuja jäähä. Siellä on meikäläinen kiekos. Muistit, mä olin vähän sekaisin ton toka erä alussa, mutta katsotaan miten lähtee. Meikäläinen. Mitä tekee? Vie vähän liian pitkälle menettää. Sieltä kaveri maalin taakse omalle äijälle, pidetään kiekko kuitenkin hallussa. Joo, mulla oli vähän tommosta, ehkä yritin vähän liikaa, että olisi ehkä aiemmin vetää siinä leppilampi. Tarjoilee hyvin, mutta taas, mitä tekee? Jotenkin nyt mulla oli huono erän alku, kun mä menetin. Ja sit toi Max antaa siinä vähän. Muista, että sattu lonkkaa. Vitsi, vieläkin lonkka kipeä tosta. Ja sit kato, mä oon ihan hukas, meillä on väärää vaihtoehtoja. Leppilampi, on hyvä. Ei muuten maha mitään, mutta kukaan muu ei maha mitään, mutta Salmelainen, se mahtaa. Pääsee kaveri, mutta Saarinen, ihan jopa hyvä ratkaisu tossa kohtaa, ottaa tuolla, ihan törkeä, hyvä ratkaisu. Ja sit kaveri, Saarinen, meillä mennä väärään boksiin, ymmärrän itekin mielessä, mennä äsken väärään vaihtoehtoon. Onneksi Team Leavik, ammattipelaaja, neuvoo vähän. Ei sen jälkeen muuta olisi voinut, Ilja olisi siitä maalin varmaan tehnyt läpi ajastaan. Ja näyttää vielä perää, että sukellus on törkeä. Siellä onnistu vähän löntelee, en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta nyt pääsee veikkaa aika hyvin. Sitten Niino, kato, vai onko Niino? On varmaan jo. Hyvin puolustettu, hyvin puolustettu. Ja pääs purikaan. Ja paitsi jo. Eikö vaan vaihtovirhe, joo. Leppilampi tuolta. Joo, siellä otti kuusi miestä kentällä. 4-4 vastaan. 1.5 minuuttia. On Leppilampi. Heittää kivan lätyn mulle sinne viivaan. Lähteekö vetää? Vähän liian pitkään. Toi oli kyllä mun kakkosena ongelma. Vähän liian pitkään kyllä yritin jotain, mutta saatiin sentään pidetty omilla tähän asti. Keille, onko Ege viivassa? Joo, vähän Ege nyt meni. No puolustuksen kautta ihan hyvä lähteä rakentamaan sieltä. Se oli varmaan ihan tarkoituksen mukainen. Hyvä avaus oli nyt Mönkköseltä.
Kuka sieltä on sitten? Ilja. Iljahan se. Ja siellä on. Kato, on meikäläinen pääsi läpi, mutta se oli netto paitsas. Mutta haetaan ristiltä ja pomppi. Pomppi yli Salmelaisen, mutta se sai jotenkin sen. Mä en nähnyt. Et ihan hyvä, ettei mennyt kato maaliin, kun olisi ollut paitsi. Netta oli siellä sivussa, kun metrin paitsas ainakin, mutta mä en nähnyt. Kato sieltä tulla. Äijä haki sitä. Mä otan sen perinteistä, mä oon aika monta maalia tehnyt tuolla perus ristillä. Patenttyö. Kato, ei saakeli kuitenkin. Kato, pomppi kuitenkin Salmelaisen niin. Taakse. Niin, et siellä, niin toi olisi voinut ihan hyvin mennä. Siellä Netta oli paitsiossa. Ei vitsi. Mutti antaa siellä. Hyvä Niko, hyvä Niko ottaa torjunnan. Oho, Siimi siellä viivassa missas ihan. Oho, Veksi heitti pikku kaartsa. Nyt olisi siellä takatolpalla ihan vapa. Vai netto, mikä paikka, mutta mä tiedän, se on paha, ei se aina osu, vaikka olisi kuinka hyvä syöttö. Kyllä mä ymmärrän, kun ei ihan tiedä, pysy pelissä mukana muuten, niin täytyy ottaa vähän. YV pyörii, se on meikäläinen taas oikein laidassa, se on aina kiva, kun YV, niin pääsee hyökkäämään kanssa. Ai, oli hyvä yritys. Jotenkin mä tökkäsin, se on meikäläinen kiekossa aika hyvä passi tolleen rystyltä, ja Saarinen pääsee vetää, YV näkää ja pyörii taas niinku pitää. Muti sieltä hakee maalin takaa. Kuka se on nykkiakas? Leppilampi ja oi mikä! Faija laittaa ja meikäläisenkin plussa taas tilastoihin. Neljäs YV ja kolmas maali, eli toi meidän YV oli aika tappava. Meikäläiselle annettiin sen verran rooli, että mä sain suunnitella meidän YV kentän lisää. Totta kai laitan itsellikin sinne, mutta ihan hyvin on toimittanut YV, niin kuin oikeasti. Mutta joo, maalin jälkeinen vaihto, koska se nyt oikeasti 4-3. On ollut tää kakkosena todella vahva meidän. On ollut kyllä niin kuin. Heti päästään jatkoon. Heittikö Siimiltä? Ei, kuka se on? Linnanmaa. Ei sentään Siimiltä, mutta Linnanmaalta. Jaa, jot heittiin puikot. Ja lisää mutille, vaikka tulee hyvin. Antaa Zeukselle, että Zeta painaa päivän toisen. Peli on 4-4. Mikä uskomaton nousta. Tää oli 4-1. Siinä mä saattiin katsotaan, että on kiva. Ai niin, kaveri otti time outin. Se oli Roni Bäkki, tai Lärvinen itse asiassa varmaan siellä otti tämän valmennusroolissa, niin aika lisä joutui ottaa. Puhakka! Puhakka ja Lärvinen. Ihan hirveä, tiiätsä. Hirveä paniikki päällä varmaan tässä kohtaa. Voisin kuvitella aika. 4-4 ja maalin jälkeinen vaihto. Mä en itsekään muista enää, miten tää meni, mutta mä tiedän vaan, että maalin jälkeinen vaihto on kaikista pahin. Ja siellä on tietenkin Siimiä kentällä ja onko Iljat ja joo, Siilijärvi. Hyökkäys ja pakkina vielä Siim Liivikki, niin on paha. Ne varmaan haluaa antaa heti maalin tähän perään, kun ollaan noustu. Ja pahalta näyttää toki, mutta katsotaan. Se on paljon vaan kaikkia vetoja. Ja... Ai. Ilja, oliko toinen? Oikeesti tosi tiukkaa. Kuitenkin sillä vähän rosterissa on eroa. Se on vaan fakta, mitä ei voi kukaan kieltää. Mutta kyllä me kaikkemme ollaan annettu ja edelleen annetaan. Nytkin ollaan kova vääntö. Hyökkäys pääsee. Olisi ollut melkein jäähyarvoinen, mutta ei vihelletty. Ei vihelletty. Meikäinen kiekas saa pidettyä, saa pidettyä. Ja koitti märkäsimoa ajaa meikään vähän, mutta onneksi meni ohi. Se on taas meikäinen kiekossa ja... Lähtee kokeilemaan. Pakko se on koittaa vaan. Kyllä se kannattaa. Ja se on pakko koittaa vaan. Vetoja maalille, niin kyllähän sieltä tulee jossain. Jep. Onko Leppilampi taas? Aika hieno! Ja Nino laittaa Leppilammen esityöstä ja Ronaldon tuuletuksella. Täytyy ihan suoraan sanoa, että Sussi on ollut tän erään ihan pihalla, mutta ainoista paikoista, mihin on päässyt, niin ne on tehnyt maa. Niina. Kaulasuoja tulee pihalla. Niinalla ihan mutkalla noin kaamat kyllä aina, mutta ei se mitään, kun maali tulee, niin se ei haittaa. Ai mikä lämäri. Näikö mikä kuuti. Sieltä taas niinku... Nauttii, mutta Kaima laittoi päivän toisen. Mut niin, itelläkin on useammin paikka silleen, että ois voinut vähän aiemmin passaa tai syöttää, että vähän meilisi. Ai nyt on meikäläinen, mutta ei Zeta. Ja sieltä Zetahan ei, se on. Veksi. Eiku Veksi, mitä mä olin ihan pihalla. Veksi laitto maali. Ja mikä tuuletus? Iso aloitus kyllä. Kyllä. Sieltä aloitus voitto. YV laitan taas pyörimään ja... Kato, Santtu tiputtaa sieltä jonkun. Ja saadaan vieläkin pidettyä Yle alueella meikäläinen kiekossa, kato. Tulee sieltä ja tarjoilee. Siku äijä, hyvä kommentaattori täällä. Ei edes kato. Meikäläisen tähtisuorituksia ja ei kato me. Sitten jatkuu YV siellä. Meikäläinen on siellä tutulla paikalla ja hirveä nälkä. Oi, se syöttö tulee ja äijä. Eikö tehnyt? En tehnyt. Pitänyt laittaa one-timerina siitä mutin passista. Oli ihan täydellinen passi, mutta... Ai, nyt oli kyllä rohkea. Nyt oli ai. Nyt on kaveri alivoimalla läpi. Märkä Siimo, mitä tekee? Syöttää vielä ja... Ilja, oliko kolmas? Alivoima. Sille viivaan syöttö siitä. Heitetään siitä Ellalle tommonen rystylätty. Ella pistää eteen, mutta saa pidettyä. Ella antaa siellä... Roopelle pienen siitä. Leppilampi kiekossa. Oi.
Ja sieltä meikäläinen ottaa, mitä tekee, tulee, hakee passia, mutta ei oo ketään siellä, mä jotenkin ajattelin, että siellä olisi ollut. Ai jäi, 20 sekkaa, meinaa päästä vielä läpi sieltä, mutta ei, Niko, hyvin, Niko otti tota mailalla vastaan, hyvä Niko, 15 sekuntia ja meni maila. Mä en muistanut, mä en huomannut tästä, Ronilla meni maila poikki. Kovaa on peli, ai niin sitten tuli pieni. Kuka toi on? Kova on vauhti, niin voi melkein sattuukin jotain. Onneksi ei mitään isompaa ainakaan vielä ole sattunut kellekään. Kuitenkaan vaikka kovaa peli onkin. 3 sekkaa ja se olisi kakkoserä siinä. 7-6 lukemissa mennään erätauolle. Sitten ei muuta kuin 3. erä käynti erittäin jännittävällä 1 maalin ero lähdetään liikenteeseen, mutta sitä ennen mä haluan arpoa teille mun vanhan Kidix Me pelipaidan, on muuten leijaa, totta kai nimmarilla varustettuna. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin tilaa tää kanava, tykkää tästä videosta, seuraa Instagramissa Arttu Laitinen ja kommentoi tähän videon alle, että se oli pakko tehdä. Niin kaikkien kommentoijien kesken arvotaan tää paita. Nyt on palkintoa sitten pelissä luvassa. Käytetty paita ja tällä paidalla on muuten 2 maalia tehtykin. Itse asiassa 3. Tää oli ekana vuodenkin päällä. Onko 3 jopa maali. Tämän vuoden leijoin arvon tää jo? Sitten lähdetään 3. erän pari. Peli 7-6. 7-6. Pistetään pyöri. Katsotaan miten tää 3. erä. 2. erä oli kyllä Kidix Me, vaikka itse sanonkin. Ai vitsi, tulee parkka oli kovaa sieltä heti. Hyvin blokka. Joo, se oli meikäläinen. Blokkasin Linde parikin kertaa muistaakseni. Ei päässyt mihinkään Linde. Ai ai, tullaan pahasti, mutta siellä on puolustus. Puolustus on hereillä. Kato. Meikäläinen blokkas syötön, ei päässyt Markkanen mihinkään. Aika vahvaa on ollut kyllä puolustuspeli. On ollut hyvä. Vaikka itse sanoinkin, kun se on kuitenkin mulle aika vaikea osa-alue. Niin kuitenkin meillä on mennyt 7 omia vaan yksillä, kun mä oon ollut kentällä. Niin kyllä mä oon pitänyt. Santun kaa toki ollut kiva pelaa, että Santu on sen tason pelimies, että siinä on ihan kiva olla pakki. Oi, kuka se on läpi? Kuka se on? Muuti. Ja Märkä Simo ja siihen keskelle tarvitaan! Ei mihinkään Markkanen. Kukas tää? Hakiko veiviä? Ehkä vähän Haki Mönkkönen. Joo, ei oikein vielä tapahtunut. Joo, 3. erä on ollut aika mitään sanomaton noihin aiempiin verrattuna, mutta 1 ja 2 molemmat lähti tosi lujaa liikkeelle. On varmaa peliä, kumpikaan ei halua tehdä virheitä. Joo, seuraava maali on taas kerran todella ratkaisevaa. Kekäs siellä on nyt kentällä? Siellä on ainakin Santtu ja Kääriä. Ja... Joo, siellä on varmaan kentällä? Meikäläinen sitten kanssa. Siinähän meikäläinen on. Oi. Siellä Rapsu laittaa Linde. Ei mihinkään, kun meikäläinen puolustaa. Ara ei mene näihin nimenomaan sellaista. Noi tuntuu oikeesti pakkina aika hyvältä, kun sieltä tulee kova pelaaja ja sit se jää siihen. Ja sit hirveellä nälällä lähdetään hyökkäysalueelle. No niin. Mitä saa kokattua? Ja passia tulee, mut ei. Keskialueelle tulee kiekko ja taas mennään. Kukas tää? Parkkali? Parkkali joo. Ja ai, seksmeini pääsee. Nyt olisi vaan tärkeää, ettei anna niin sanotusti selän katketa. Ja... On kyllä yllättänyt seksmeini pelitaidoilla. Seksmeini on yksi kovimpia yllättäjiä kyllä. Okei, Santtu sanoi, että ässä. Mitähän tää meinaa? Siellä on Viivi, siellä on Netta, siellä on Ella, siellä on Helmi, siellä on... Ja kaikki mimmit. Kyllä. 5 mimmiä kentällä, Ilja tulee silti vetää kuin viimeistä päivää. Tää on kyllä joku hämmennyskortti laittaa. Tää on, mut kato, siellä taistellaan. Hyvä Niko. Joo, kyllä Nikolle täytyy antaa respekti. Okay. Meidän lätkä maalivahin homma ei ole mitään helppoa varmaan. Saahan sen tiedät. Jos sulla ei mitään kokemusta. Voi mennä jokainen koitto. Ei meikäläistä kyllä tonne pakiks mut saatiin, mut maaliin asti. En tiedä, oisko musta siihen ikinä. Siellä on edelleen S kentällinen, siellä on Viivi, voittaa aloituksen ylivoimaisesti. Siellä on Helmi, siellä on Ella, siellä on Netta. Hyvin toi Viivikin vetää. Viivi joo, veti silleen, että ei Mönkkänen päässyt ihan paikoille. Ei. Ja sieltä vetää. Onko tää lopun alkua? Onko? Aika 96. Eihän Mönkkönen nyt mitenkään täysiä tossa vetänyt. Ei. Kyllä siellä tullaan vielä ja se on muuten... Ai. Seukselle kolmas. Hatullinen. Ai. Ilari heitti pikku häämyt. Vaan. Ei siinä mitään katsota. On ja nyt tullaan 3:lla yhtä vastaan. Heitti pikku rystylätin, mutta hyvä torjunta Nikolta. Niko otti Iljalta, mutta nyt on 3-0. Nyt... Onko Ege? Ei. Oliko Ege? Ege painaa. 10. Ei siinä kyllä, siinä ei annettu Nikolle kyllä yhtään apuja. Yleisö edelleen kannustaa Kidix Meitä kovalla tota meiningillä siellä. Se on hienoa. Hyvä Niko! Just näin. Niko heitti hyvin siihen. Sieltä tullaan... Paki. Kukas tää?
Hienosti Oona tulee, niin kuin sanottiin, pakin paikka pidetään. Mä muistan silloin ekana vuonna, kun Parkkalikin veti coast to coast ja kaikkien läpi, mutta nyt ei tuo kukaan pysty tekemään oikein mitään. Tuo on pakko pelata joukkueen. Meikäläiselle siihen kokeilin vetää, mutta ekaan miehen meni tällä kertaa. Kokeilee tolppaa kilahtaa, ai joo. Ei ole Santullakaan vielä maalia, niin ehkä pientä apinaa voi olla havaittavissa. Onko raps? Ei mihinkään. Ihan paperi. Hyvä on passi, paik- onko muti on? Ai. Muti ottaa vihdoin, montako vetoa, mutta sieltä se tuli ja muuten nauttii. Ja menee kaveri vaihtaa, että on eteen tuuletta. Onko ja? Mitä siellä tapahtuu? Ai. Parkkaali meikäläinen kiekossa. Nyt on muuten nälkää. Tullaan sieltä. Hyvä passin laitoi muutille, mutta siellä vähän siimi härnästi nyt ikävästi. Ei ole kyllä missannut kaikki mun hyvät suoritukset. Joo, täytyy kyllä sanoa, että on ehkä vähän pettynyt. Älä nyt, ei ole missannut parhaat kaikki. Siinä on meikä. Kato mikä heitto oli siihen kaverille yhdellä kädellä, olisi tullut muuten. Ai. Ja mulla on ollut kyllä hyviä suorituksia tässä. Ja muutenkin itse, että se pakkina ei ole mennyt kuin yksi omiin, kun on ollut kentällä. Siellä tuli jäähy. Maksille toinen jäähy, joo. Nyt olisi pakko tehdä. Ja aika nopeasti. Kato, mitä lähtee YV pyöriin. Saarinen viivas pitää kiekon laittaa sinne mutille. Kokeilee, mutta eikä ole miehejä. On 12-8. Mikä tuo noiden maalilaulu? On jotenkin masentava maalilaulu. Niin. Kato. Siellä on tappelu. Niino ottaa pientä. Oho. Oi, Niino ja Ahola. Tää on enemmän paini. Joo, tää on vähän paini. Kato, tulee verta Niino. Joo, Niino otti vähän verta jo. Kyllä kuitenkin peli on ollut oikeassa aika tasan, että nää lukemat ei ihan kerro. Ai, vielä on paikkaa miksi. Kato, siimi painaa ja koittaa jalkojen välistä, mutta laittaa yli. 20 maalia tehty. Ei kun ai niin, sieltä painettiin tyhjiä. Ai niin, Markkanen, ainoa maali, minkä teki niin tyhjiä. Tuulettaa aika kovaa tyhjää maali. Kyllä täytyy ensi vuoden joukkueeseen ehkä hankkia jotain pieniä vahvistuksia. Siinä olisi kyllä yksi hyvä mies. Äijä voisi olla kentällä ja sit jos jotain sattuisi, niin äijä voisi tuoda myös maalissa. Ja sitten on ihan niinku viimeistä, kun mä katsoin kelloa ja mailan heitin sinne, kun ei ollut oikein enää mitään tehtävissä ja se on siinä.